Viiksipojista Samuli. Tässä Mega Standard Budgessa on tällainen ärsyttävä lisäosa, jossa on tällainen nippeli. And now boys are removing it. Let's do hammer. Here is hammer, perfect solution. Maybe Suomea. Okay. Talk Finnish. Tässä on tää ylimääräinen lisäosa. Sitten otetaan tää budge irti. Sitten käydään tähän alueelle. Tässä on tää. Sitten vaan uudestaan. It broke, broke, broke. Vielä vähän. Fucker. No niin. Now. Yeah.